Tässä videossa meillä on hyvin tärkeä aihe, nimittäin annuiteettilaina. Ensin me esimerkin avulla johdetaan nämä kaksi tärkeää annuiteettilainaan liittyvää kaavaa, eli sen annuiteetin eli tasaerän suuruuden laskemisen kaava ja sitten jäljellä olevan lainapääoman laskemisen kaava. Otetaan ensin vähän käsitteistöä. Aikaisemmassa videossa on ollut asiaa tästä tasalyhennyslainasta, joka on tämä toinen pitkäaikaisen lainan takaisinmaksutapa. Tämän videon aiheena on tämä tasaerälaina. Eli lainan takaisinmaksuerä koostuu aina kahdesta osasta. Siinä on tämä varsinainen lainapääoman lyhennys, eli jolla sitä lainapääomaa kuoletetaan, mutta sitten siihen erään aina sisältyy myös jäljellä olevasta pääomasta laskettu korko. Lyhennyslainassa tämä maksuerän suuruus vaihtelee, koska se lyhennys pysyy vakiona, mutta sitten ne korothan muodosti sen laskevan aritmeettisen jonon. Mutta tässä tasaerä eli annuiteettilainassa tämän maksuerän eli niin sanotun annuiteetin suuruus pysyy aina samana ja aina laskee sitä mukaan, kun se lainan maksu etenee. Yksi tärkeä asia, miten tämä kauppatieteiden valintakoe eroaa esimerkiksi ylioppilaskirjoituksista, on se, että käytössä on vaan tällainen nelilaskin, ja tämän laskimen käyttöön on syytä perehtyä jo hyvissä ajoin tätä opiskeluurakkaa, ettei sitten valintakokeessa mene ihan sormi suuhun. Ja tässä videossa katsotaan paria hyödyllistä taitoa, eli potenssiin korottamista ja muistitoimintoa nelilaskimessa, mitä voidaan käyttää. Eli painetaan kakkosta, sitten kertomerkkiä ja sitten yhtäsuuruusmerkkiä niin monta kertaa kuin mihin potenssiin halutaan se luku korottaa ja saadaan vastaus 256. Painetaan kertomerkkiä ja toiseen, kolmanteen, neljänteen, viidenteen potenssiin korottamalla saadaan tulokseksi, että korkoa tulee 5 vuodelta kaikkiaan noin 9,3%. Okei, eli taloustiede ja yritysjohdon taloustiede. Taloustiede tarkastelee ihmisen taloudellisia valintoja erilaisissa tilanteissa. Monimutkaisen todellisuuden pelkistäminen ja yksinkertaistaminen mallinnuksessa on se taloustieteen tehtävä. Mutta pidemmittä puheitta lähdetään katsomaan, mitä asioita tarvitsee osata, jotta sinne yliopistoon voi päästä. Eli asiat, joita laskentojen pääsykoekysymyksissä tyypillisesti on. Oheisella dialla näkyy viimeisenä 7 vuotena kysyttyjä asioita. Osia, määrästä painottua kustannusta, katetuottolaskuja ja investointilaskentamenetelmiä on jokaisena viimeisenä 7 vuotena kysytty. On kysytty myös osinkopohjaisia arvonmääritysmalleja eli Kornin kasvun mallia, samana pysyvän osingon avulla laskettavaa tai yrityksen arvonmallia. Kumpikin näistä on kovin yksinkertainen tapa laskea, eli ihan oikeastaan jakolaskulla selviää näistä.